Se olisi lopputarkastuspäivä. Tässä ollaan Koksaan matkalla ja mä oon käynyt viime viikolla röntgenissä, missä sitten tsekattiin ja otettiin vähän eri suunnista niitä kuvia. Ja näin mä olettaisin, että ortopedi on niitä vähän tutkinut ja muuta. Ja kyllä se tuntuma on semmoinen, että kaikki olisi ihan kunnossa. Ja kyllä mä suuresti ihmettelen, jos siellä jotain niinku joku epämiellyttävä viesti tulee, että kaikki ei olisi kunnossa, koska luulisi, että sen niinku itsekin tuntee jotenkin. Ja onhan tämä viimeinen kuukausi ollut aika pitkä tätä odotellessa, että olisi kovasti tehnyt jo mieli lähteä enemmänkin liikenteeseen, mutta on saanut kyllä malttia harrastaa aika lailla tässä. Nyt sitten toivottavasti saa luvan lähteä vielä enemmän liikkuu ja ilman kipulääkkeitä tässä on menty jo semmoinen ainakin nyt 3 viikkoa. Että ei ole tarvinnut niinku juurikaan ottaa edes minkään isomman rasituksen jälkeen. Että kaikki tuntuisi olevan hyvin ja toivottavasti kohta saa varmistuksen, että kaikki on ammattilaistenkin mielestä hyvin. Lopputarkastus on nyt tehty ja se oli nopea käynti, parikymmentä minsaa ja todettiin, että mies on kunnossa. Ja ortopedin kanssa sovittiin, että jätetään ne kolmiloikkaamiset ja lentopallon pelaamiset muille. Ja muuten saa touhuta ihan mitä vaan. Seuraavan kerran sitten vuoden päästä tarkastetaan ja kuvataan ja siitä ilmeisesti 5 vuoden päästä ja sitten 10 vuoden päästä. Että nyt ei kun pikkuhiljaa tehoja lisää ja urheilee ja takaisin entiseen elämään.